kesämorotukset. Nyt onkin tällä viikolla ollaan vähän pieni huoltovideo meillä tulossa. Mulla on tässä grillikatoksen nurkalla tämmönen savustuspönttö. Ja tää on nyt päässyt sen verran huonoa kuntoa, että tällä ei kyllä enää yhden yhtä kalaa savustella. Niin navataan se tosta tohon tallin eteen ja aletaan katselemaan, mitä kaikkea siitä pitää korjata ja minkälainen tää on alun perin ollut. No niin, eli tää olikin selvästi heikommassa kunnossa, mitä mä ajattelin. Ja kun nostin tän savustuspöntön ilmaa, niin tää meidän tulipesä lähti repeytyi täältä ihan kokonaan irti. Tää on ihan haperoa. Eli tässä tulipesänä meillä nyt on ollut joku, olikohan tää 15 litran tällainen pumpun paisuntasäiliö. Sellainen korotusautomaatti, paineenkorotusautomaatti. Ja tää itse savustuspönttö, niin on tehty kompressorin. Tuolla on vielä joku kompressorin tarra. Niin kompressorin painesäiliöstä. Tää oli jo, onkohan tää nyt sitten 50 litran säiliö. Ihan tarkkaan en muista. Sitten tässä on itse rälläköin tämän luukun ja hitsasin tähän tällaiset lattaraudat reunoille, että se on niin kuin paikallaan. Ja sitten tää kahva ja toi lämpömittari niin on vanhasta kaasugrillistä. Niin näille me nyt tarvittaisiin ainakin tää uusi tulipesä rakentaa. Ja sitten tässä on tässä tällainen savusola. Eli se kuumat palokaasut menee tuolta periaatteessa tonne ihan toiseen päähän. Se nousee niinku täältä. Ja sit menee tästä kalojen tai miten nyt ikinä onkaan tässä ritilellä, niin menee tästä ja sit se tupsahtaa tuolta savupiippuun ja tosta pihalle. Niin ihan ensi alkuun mä putsailen nää ja käyn kaivamassa, jos mä löytäisin tollasen suunnilleen samankokoisen tulipesän, niin saadaan homma aluilleen. Mä en nyt valitettavasti tähän löytänyt sopivaa tuollaista tulipesää. Ja mä nyt meinasin kokeilla tällaista, tää on pikkasen liian pieni, tällainen teräsputki. Niin tehdä tästä on tulipesän. Eli tää tulisi niinku tähän näin. Hitsaisin sen tohon kiinni. Sitten mun pitää täältä merkata aukko. Ja eka leikata tästä tietysti toi aukko auki. Ja sitten tähän voisin käyttää ton vanhan luukun. Hitsaa sen tähän kiinni. Ja tonne taakke jonkunnäköinen tulppa. Sitten tonne sisälle menisin tällaisesta teräslevystä. Taivuttelin tällaisen kourun. Ja tää olisi niinku sitten tänne vähän niinku ohjaamaan palokaasua, ettei ne ihan suoraan ole tossa mene tuohon savupiippuun, että se vähän kiertää sitä pöntön kautta. Ja tulisi tänne pohjalle näin ikkäästi. Niin se menisi tuolla niinku kourun alla periaatteessa ne palokaasut tonne perälle ja sieltä nousee ylös ja tulee sitten täältä savupiipusta pihalle. Mutta mä alan nyt ensinnäkin rälläköimään tähän ton aukon ja sit aletaankin hitsailemaan noita lappuja kiinni ja pönttöä kiinni tohon noin.
Tuollakin sitten autotallissa vähän pääs pakoon tosta hirveistä helteistä. Ei muuta kuin täpätään se kiinni tähän pömpeliä. Sitten varmaan tarvii vähän vasaralla pajottaa noita aukkoja, että ne olisi lähempänä toisiaan. On muuten pirun lämmintä pouhaa. Pihalla on varmaan 30 lämmintä ja toi hitsaushommakin, niin sehän tekee lämpöä koko ajan. No, maski ihan hiestmärkä sisäpuolelta. Mut nyt on pönttö kiinni tuossa savustimessa. Seuraavaksi toi luukun teko vielä tohon, niin sit me aletaankin olla aika lailla valmiita. No niin, laitoin tähän nyt tällaisen tämän vanhan kahvankin tähän luukun kiinnipitäjäksi. Se pysyy siinä hyvin. Nyt meillä on enää tää ohjainpelti ja sitten päästään koepolttamaan tää koko laitos. Noniin, nyt meillä on kaikki palikat paikallaan. Me voidaan tehdä ensimmäinen lämmitys, missä sitten, jos tuossa nyt jäänyt jotain kuona-aineita, niin ne palaa pois, eikä sitten jää siihen ruokaan. Elikkä laitetaan tää tuohon telineeseen ja tulet uuniin ja katsotaan miten se lämpiää. Elikkä mä lämmitän tän grillin tällaisilla briketeillä. Grillihiilet toimii kans, mutta ne kestää vähän vähemmän aikaa, eli niitä joutuu
vähän useammin lisäämään. Ja nää mä sytytän tällaisella, tässä on niinku putki, minkä pohjassa on tuolla ritilä ja sitten on muutama happiaukot. Niin tää ladataan ensin täyteen ja sitten sytytetään toi tuolta ritilän kautta. Vaikka jollain, tykkään käyttää tätä nestekaasutohoa, mutta se periaatteessa voi olla vaikka ihan paperilla tai millä tykkää sen käynnistääkään. Laitetaan nää tänne ja sitten kun ne on, niin menee joku 10 minuuttia, että ne kaikki kerkee syttyä. Ja sitten ne koppataan tonne palamaan, tonne tulipesään. Sitten kun nämä on syttynyt ja ne on tuolla tulipesässä, niin mä laitan tonne tulipesän sen hiilien päälle tällaisia lehtipuukalikoita. Eli mä tykkään käyttää itse omenapuuta, mutta periaatteessa mikä tahansa lehtipuu, leppä. Koivusta tulee vähän sellainen hennompi savuaromi. Ne on niinku tällaisia kokonaisia klapeja, mitkä laitetaan sitten tuohon päälle kytemään. Periaatteessa kalan pystyy savustamaan ilman noita hiiliä ihan vaan näillä puukalikoilla. Se ei ota niin kovasti sitä savua itteensä, etteikö näillä pystyisi. Mut esimerkiksi jos lihaa, kanaa savustaa, niin ne saattaa tulla ihan liian savusiksi, jos pelkästään näillä puilla polttaa. Et niihin on ihan pakko laittaa sitten hiilos siihen lämmöntuottoon ja sitten vaan varovasti lisäällä muutama tällainen puukalikka siihen savun tuottoon. No niin, nyt meillä alkaisi olla savustin lämpiämässä. Voidaan se lämmittää kertaalleen ihan tällaisenään. Ja sitten juhannuksena päästäänkin sitten savustelemaan vähän lohta ja ehkä vähän grillikanaa. Mutta me nähdään ensi viikolla. Katsotaan miten silloin ollaan keksitty. Pysykähän kanavalla. Laita yläpeukku jos tykkäsit. Se on moro.